Joo. Tervetuloa. Se alussa luovutatti ton. Joo, hei. No ihan miten vaan niin ministerille käy. Tervetuloa keskustan Kajaanin vaalituvan avajaisiin. Meillä on upeat puitteet, meillä on upeita ehdokkaita, meillä on kaikki edellytykset olla kuntavaalien voittajana huhtikuussa. Minä kiitän kaikkia vaalituvan avajaisjärjestelyihin osallistuneita. Ja sen pitemmittä puheita mä annan ministerille puheenvuoron. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Kauanko mä häirikön teitä? No, oliko muuten tässä ajatus, että adressiluovutus, että onko joku kelloaika sovittava? 3 minuuttia, kiitos. 3 minuuttia. Adressiluovutus, jos nyt ensin olisi se adressiluovutus, niin vasta sitten. Mä ajattelin, kun Liitti antaa mulle 3 minuuttia. Mulle palataan nyt. Eikö mä ole hyvä tyyppi? Joo, meillä olisi tässä haitankärsijöiden puolesta tämmöinen adressiluovuttaja, että niin toivottavasti ministeri tutustuu tähän ja ottaa jotakin tästä myös onkeensa, koska niin te ilmeisesti kävitte Tervapamella tämän. Ja te ette välttämättä sieltä kuule kaikkea tätä totuutta. Mitä tässä on haitankärsijöinä jouduttu vuosien saatossa menemään. Ja vaikka nämä haitat tunnustetaan luvissa, haittoja on tullut, näitä on todennettu, niin ei tämän hallituksen, ei edellisen hallituksen ministerien suulta ole kuulunut sitä lausetta, että haitankärsijöitä huomioitaisiin jossakin vaiheessa. Nyt me ollaan täällä sovittelukäräjillä. Ja mahdollisesti mennään vielä sitten riita-asiana käräjöimään vuosikausiksi. Ja tästä on niin kuin kalastajille. Meitä on tässä 3 ammattikalastajaa. Meille on todennettuja vahinkoja, mitkä olisi pitänyt jo maksaa 3 vuotta sitten esimerkiksi meille. Niin näitä vielä valtio juoksee karkuun sen kun kerkee. Niin tässä on semmoinen ehdotus, että valtio korvamerkittyä rahaa laittaisi tänne korvauksia varten, kun niitä ei tarvisi loppulaskussa kovin paljon, ei montaakaan miljoonaa. Että nämä asia-ajotoimistot, mitkä on Suomen kalleimpia, niin ne ei varmaan tee teille, Tervapamelle ei, Tervapamen Group Oylle, konkurssipesälle, niin montaakaan päivää töitä, mitä niin, nämä korvaukset olisi pian maksettu. Tässä on tämä teille ja mä antaisin mahdollisesti näitä joko teidän harkinnan mukaan pääministerille ja sitten myös taikka sitten vaihtoehtoisesti kaikille hallituspuolueen puheenjohtajille. Ne on allekirjoitettu kappaleet. Siinä ollaan me 3 allekirjoittajina, mutta tämä sama adressi on nyt kerännyt käytännössä 10 tunnissa, niin 250, niin me tuolla netissä adressit.comissa. Joo. Että me ei olla suinkaan yksin. Joo, eipä tässä tämän kummempaa. Toivottavasti nyt tutustutte ja minä sanon sen, että siellä on paljon asiaa, että ottakaa onkeen. Kiitoksia. Otetaan ja tutustutaan. Tuossa on lento tulossa, niin tässähän tämän saa lennon aikana lukia ja niin katsotaan se, että minulla on käsitys, että tästä on, niin kuin sanoit, tästä on prosessi menossa. Kyllä. Mutta olisi hyvä, että niin nyt prosessi on menossa sovittelussa. Joo. Siellä jos jotakin konkurssipesän kanssa sovitaan, niin siellä ei ole välttämättä rahaa. Että mitä merkitystä semmoisella sovinnolla on, jos tässä olisi parempi, että valtiotoimijat keskenään, kun se kuitenkin TEMille teille loppulaskussa kaatuu, kun siinä nyt käytännössä monta valtiotoimijaa keskenään tappelee tai yritetään haihuttaa nämä korvaukset. Että kuka siinä maksajaksi, että maksa sitten korvaukset ja pistäkää sitten ne asianajajat tappelemaan, että kelle jää se musta Pekka. Joo, tutustutaan. Joo. Kiitos. Anna mulle se.